Joo, sinne netin 5 eri harmassa. Kaikki päälle sama aika. Tervetuloa tänne. Hei kissa, mä just suorasti matot sua varten ja kissa sai hepulikohtauksen. Tää oli nyt vähän odottamatonta. Meillä nyt kauhean siisti. No kuulemma se teidän aikaisemman kämpä, niin mun mielestä on niinku todella siisti kyllä siihen verrattuna. Se on niinku mätäni silleen. Siis mullakin mätäni aloe vera. Oliko sulla semmonen Ikea? Se tuli päivässä. Silloin kun me alettiin hengaan, niin me käytiin täällä silloin jo. Muistatko voi se mukkatukka ja otsatukka, jos saatu kuvia tuolla? Muistan. Mulla oli Svea-reppu silloin. Niin vaan ajat muistaa. Mä tykkäsin Lappikan tammeterhoista. Mun viime vuoden summer bucket listissä oli, että kiipeä puuhun. Sitten yksi ilta mä yritin kiivetä yhteen puuhun, mutta se ei onnistunut. Nyt mä kiipesin puuhun. Täällä mä oon. Siellä on Milla. Lisätä. Teidän kissat ei ole ikinä ennen ollut näin. Joo, sinne netin 5 eri harmassa. Kaikki päälle sama aika. Tää ei ole varmaan ikinä ennen tullut mun lähellä. Oikeesti? Ei. Tai ei mun mielestä kumpikaan oo tullut. Nalle on kyllä aina ollut semmonen hienää. No ihan onneton. Mulla oli eilen niin kivaa, kun mä olin Lintsillä. Sitten mä menin kaikkiin hurjiin laitteisiin. Se oli kiva semmonen irtiotto. Marsti, kun mä tulin kotiinkin, niin heti ekaksi. No, onks sä nyt löytänyt kämppää? Onks nyt sitä ja tätä? Joo, sinne netin 5 eri harmassa. Kaikki päälle sama. Elokuun lopussa mun pitäis olla uusi asunto. Mä vaan jätän tommoset jutut silleen, tai siis niinku, kyllä mä nyt varmaan löydän jonkun kämpän, mutta sit mä ärsyttää, kun joku on muistuttamassa mun selän takana, että no, onko löytynyt, ootko etsinyt. Ja vähän vaikea etsiä kämppää, kun ei oikein tiedä, että niinku, mihin mulla on varaa. Sitten kun ne kimppakämpätkin on semmosia, että ne saattaa maksaa melkein saman verran kuin joku pieni yksiö. Niin mä en ehkä kuitenkaan halua maksaa kimppakämpästä niinku 600 €. Se on joku iso omakotitalo ja sit okei, siellä on 3 kerrosta. Sit siellä on sauna ja piha ja kaikkea. En mä tee niillä resursseilla mitään. En mä tee... Okei, mä ehkä kävisin siellä saunassa niinku joskus. En mä edes tykkää oikeasti saunoa niinku mitenkään erityisemmin. Ja sit silleen, en mä oo ikin kotona. Niin mitä mä teen sillä kaikilla 4 määrällä, mikä on sitä yhteistilaa, kun oikeasti mä käytän vaan sitä sänkyä. Niin tavallaan mä mieluummin maksaisin semmosesta pienestä luukusta niin kuin se saman verran. Tai vähän enemmän. Ja sit mä voisin olla siellä kävellä vaan alasti ja olla niin ällöttävää, kun mä vaan itse haluu. Ja silleen, jos mä en joskus jaksa tiskat tiskejä, niin sit mä en tiskaa. Enkä mä vie roskiin, jos mä en jaksa viedä niitä. Ja sit vaan silleen, niin kuin voi olla vaan silleen rauhassa vittu omassa haastansa keskellä suurin piirtein. Mutta jos sä asut jonkunkaan, niin et sä niinku oikein kehtaa tehdä sitä. Mä en vaan niinku oikeesti, mä en pysty pitää kaikkia mun elämän osa-alueet niinku samaan aikaan silleen kunnossa. Mulla on niinku aina joku asia silleen ihan levällään. Ja silloin kun on monta asiaa levällään, niin silloin se on aika raskasta. Nyt tästä kamerasta loppuu akku ja tila.